sä oot käynyt siellä viimeksi? 100 vuotta sitten. Jag vet att vårt börset mäl med vilt. Tämä on mäl med vilt. Det är det väl ni gospelstäm tiet. Suomen kieli on kuin lämmin vaate, jonka kanssa tarkennette läpi elämän. Kylmiä rääsyjä, ettei enää tarvitse. Only me on kuin sen, te rapsmesit. Jäämättä jäämäpsolta jäämäpäuä. Tanssisin taivaisiin, varjoihin vaivaisiin. Saa jäädä entinen tuo. Mikä tää on tää Jevido? Oane de mongosu wainam de pesha de just what the mere